Ja Jumalan rauhaa. Olette kaikki tervetulleita tähän ehtoollistilaisuuteemme näin kauniina syksyisenä päivänä. Otettaisiko joku? Aloitetaan rukouksella ja kiitetään taivaasta Isää, että olemme saaneet tulla tähän kokoon seurakuntana yhdessä. On kyllä hieno täältä katsoen huomata, että onkin ihan hienosti on väkeä. Kovasti on paljon seurakuntalaisia koolla ja se on jotenkin ihan täältä päin katsoen. Voitte tulla joskus kokeilemaan, miltä se näyttää täältä. Taivaallinen Isä, Jeesuksen nimessä me kiitämme siitä, että saamme olla koolla sinun perheenäsi ja sinun ominasi. Ja kiitos, että tänä aamuna on niin kuin kaikkina muinakin aamuna on Jumalan armo niin kuin uusi, yhtä voimallinen, yhtä kantava, yhtä pelastava ja me saamme olla siinä mukana. Kiitos taivaallinen Isä sinun armostasi, joka on niin valtavan suuri. Ja tänään saamme kokea sitä ehtoollisen muodossa, kuinka saamme muistella Jeesuksen kuolemaa, saamme julistaa Herran kuolemaa ja saamme myöskin julistaa Jeesuksen ylösnousemusta ja sitä, että hän on siellä taivaassa ja rukoilee siellä meidän puolestamme. Meidän ihan jokaisen meidän puolestamme Jeesus rukoilee sitä, että meidän uskomme ei raukeaisi tyhjiin, niin kuin Raamattu sanoo, vaan me saamme olla tulossa taivaan kotiin. Täällä meillä on kaikenlaisia juttuja, vaikeuksiakin, mutta sitten siellä ei ole enää. Kiitos Herra, että sinä olet tänään meidän kanssamme täällä kaiken aikaa. Aamen. Nyt Samuel ja Elisa laulaa ja soittaa ja sitten olikohan nyt kolme laulua varmaankin ja sitten selkeä Pauli. Lauletaan vaan kaikki yhdessä, että nämä on ihan yhteislauluja ja sanat tulee tonne. Huomisesta en mä
Kiitos Herra Jeesus, saamme hiljentyä ja rauhoittua sinun edessäsi ja pyydämme Herra, että saamme kokea tänään sinun armoasi, sinun voimaasi Herra ja avaa meidän sydämemme silmät, että voisimme käsittää kuinka suuri sinun voimasi on ja Herra, sinun voimasi on suurempi kuin tämän maailman voimat, sieluvihollisen synnin, kuoleman voimat. Sä oot voittanut Jeesus nämä kaikki. Me ylistämme, kiitämme sinua Herra. Haluamme palvoa sinua ja korottaa Jeesus sinun nimeäsi ylitse kaiken. Amen. Jumalan rauhaa kaikille. Tässä alkuun muutama asia. Ihan ensiksi vanhimmiston puolesta pyydämme anteeksi, että viime kokousta emme saaneet pidettyä niin rauhallisena kuin se olisi ollut suotavaa. Ja edelleen toivomme esirukouksianne kaikkien koko seurakunnan puolesta. Tämä ei ole vanhimmiston seurakunta, tämä ei ole pastorin seurakunta, tämä ei ole hallituksen jäsenten seurakunta. Tämä ei ole palvelutehtävissä palvelevien seurakunta, tämä ei ole niiden väsyneiden seurakunta, ketkä eivät enää jaksa tulla paikalle. Tämä on Pyhän Jumalan seurakunta. Ja hän vie hyvän tahtonsa päätökseen myös täällä. Otetaan tämmöinen yllätysnumero ainakin tälle henkilölle itselle. Luomala Heikki, tutko tänne? Et sä vielä tiedä, mikä se on. Kattelkaas tätä lavaa. Onko hieno? Ja nyt saatiin ikkunatkin kuntoon, eikö niin? Joo, eilen on jotakin tapahtunut. Eilen on saatu niitä kuntoon ja täällä on penkkiä uusittu. Heikki otti tästä vastuun tästä projektista ja veti kyllä hienosti tämän maaliin. Kova työ oli. Mutta kyllä se todella kannatti. Heikki on siitä erikoinen professori, että sillä sujuu ton aivotyön lisäksi käytännön hommat. Minä tunnen yhden turhankin läheltä, jolla näin ei ole, niin minä osaan arvostaa tämmöistä. Mutta haluatko sä kiittää jotenkin vielä erityisesti, mä en kaikkea tiedä kuinka paljon täällä oli talkoolaisia, niin saat nyt ihan tästä jotakin sanoa, vai ihan mitä nyt mieleen tulee. Oli tämä mukava ylläri. Vähän tuossa mietin, että mitä. Mutta joo, talkoilla tehtiin ja paljon oli talkoolaisia. Taisi olla 2 lauantaina, oliko 10 tai 12. Mitenkään nyt sukupuoleen vetoamatta, mutta mieshenkilöitä oli ehkä tässä lavan puolella ja naishenkilöitä sitten siivoamassa ja ruokaa laittamassa. Eli varmaan lähes 20 ihmistä oli talkoopäivinä. Saakko vähän volyymia, kun lähtee kiertämään? Okei, no niin. Joo, eli isolla porukalla tehtiin. No, ja vähän pienemmälle porukallekin vielä sitten jäi jälkimaininkeja, eli erityisesti nyt Heinosen Heikki ja Asseri on paikalla ja sitten Orasen Osmo. Sillä konklaavilla ehkä saatiin sitten tämä maaliin ja vähän nyt itsellekin jäi jonkin verran puuhaa, ettei siinä mitään. Mutta tiesin sen, kun talkoisiin lähdin, että talkoilaiset vähenee loppua kohti. Mutta näin, hyvä kun saatiin. Ja kaikki on ollut tyytyväisiä. Kukaan ei ole niin kuin arvostellut. Eli lopputulos ilmeisesti miellyttää ainakin omasta mielestä ja kaiken palautteen puolesta mennyt tosi hyvin. En minä osaa tämän kummemmin sanoa. Yhteistyöllä saadaan paljon aikaa. Siihen pyritään muissakin asioissa. Kiitoksia. Kiitoksia. Joo. Katsotaan, mitä sitten seuraavaksi hallitus
miettii millaisia projekteja. Kyllä meillä on täällä yksi isohkokin mielessä mahdollinen, mutta sitä sitten käsitellään kuun lopussa. Kun meillä on yhdistyksen kokous, niin mahdollisesti saamme sinne jotakin ehdotettavaa. Jos joku olet tullut tänne kokoukseen tummalla Skoda Farmarilla, niin siellä on kuulemma valot päällä, että jos uskosi riittää akkun kestoon, niin ole rauhassa, mutta jos vähänkin epäilet tässä, niin kannattanee käydä siellä paikan päällä. Toki kyllä kai me sitten se saadaan työnnettyäkin käyntiin. Niin, tosiaan tuossa laulussa laulettiin myrsky. Jaa, pyhäkoulu on alkamassa lapsille. Sinne terve menoa meille Varkkiraamista. Ja tänään ole rakas vapahtaja. Sinä maan päällä ollessasi sinä huomioit erityisesti lapset. Ja sinä haluat myös tämän seurakunnan lapsia ja nuoria erityisesti huomioida. Me tiedetään se, miten suuri armo on, jos saa löytää sinut lapsena ja saa välttyä niiltä turhilta kierroksilta maailmassa, mikä niin paljon saa haittaa ihmisten elämässä. Herra, siksi me rukoillaan näiden pyhäkoulujen puolesta ja kaiken lapsityön puolesta sitä, että sinä siunaat sen tekijöitä ja sinä siunaat siellä olevia lapsia niin, että heidän elämänsä saa varjeltua ja ohjautua oikein. Ole läsnä nimessäsi, aamen. Niin, tuossa laulussa laulettiin myrskystä ja sitähän me tosiaan vähän nyt seurakunnassa koetaan vähän enemmänkin. Mutta siellä myös laulettiin sitten siitä, kuinka matka meillä jokaisella kerran päättyy. Matka ja pääsee perille. Tuletko Mika myös tänne niin tähän hetkeen? Niin seurakuntamme jäsen Anni Aronen on ylennetty kirkkauteen. Minä en häntä ollenkaan tuntenut, koska hän on ollut jo kovin iäkäs siinä vaiheessa, kun tänne tulin. 90 oli kuollessaan, mutta olen sen verran nyt tässä vähän kyselemälläni oppinut tuntemaan, että hän on ollut pitkäaikainen seurakunnan jäsen ja esirukoilija ja aikanaan palvellut eri tehtävissä. Paavali kirjoittaa, ratkaisevaa ei ole, mitä ihminen tahtoo ja ehtii, vaan että Jumala armahtaa. Ja tähän me uskomme hänen kohdallaan. Jumala on hänet armahtanut, kun hän on hakeutunut armoistuimelle. Ja täällä voimme, te ketkä hänet tunsitte, niin te voitte paremmin tässä hetkessä muistella hänen muistoaan, mutta noustaan kaikki ylös kunnioittamaan tätä muistoa ja puntaroimaan omassa elämässämme. Tämmöisessä hetkissä sitä, että mitä minun elämäni kuuluu. Mikä voitko rukoilla? Ollaan hetki hiljaa. Niin pyhä, rakas taivaan Isä, tässä sinun ominasi, sinun seurakuntanasi muistelemme sisartamme Annia, joka uskomme mukaan on perillä taivaan kirkkaudessa sinun luonasi. Kiitämme Annista kaikesta siitä, mitä hän oli elämänsä aikana meidän keskellämme. Kiitämme Herra siitä, että sinä pelastit hänet eräänä päivänä. Kiitämme, että sinä täytit hänet pyhällä hengellä. Kiitämme, että hän lähti seuraamaan sinua ja oli seurakuntamme keskellä useita vuosia. Herra, me kiitämme niistä monista rukouksista, joita Anni rukoili seurakunnan puolesta ja meidän puolestamme ja monien muidenkin puolesta.
Herra, me kiitämme siitä, että uskossa sinuun hän sai siirtyä tästä ajasta ikuisuuteen. Kiitämme, Herra, siitä, että vielä ihan muutama päivä ennen kuolemaansa hän itse rukoili ja sanoi, että Jeesus, ota minut kotiin. Ja me tiedämme, Herra, että sinä kuulet rukoukset ja niinpä pian sen jälkeen sinä otit Annin kotiin. Ja kun me Annia muistelemme ja hänen elämänsä ja elämänsä päättymistä täällä ajassa, niin se haastaa meitä hyvään kilvoitukseen, uskollisuuteen sinua kohtaan, niin että me kukin kohdallamme voisimme olla hyviä kilvoittelijoita, uskollisia sinulle ja myös kerran maaliviivan uskossa sinuun ylittää. Siunaa, Herra, Annin siskoa ja muita läheisiä ja surevia. Ja me kiitämme ja ylistämme sinua, Herra, ja saamme löytää lohdutuksen uskossa sinuun, Jeesuksen nimessä. Amen. Otetaan sitten uhrilauluja. Ilmoitan tässä sen jälkeen Kuosmosen Pauli Saarnaa. Ristin luona kiusatulla, langenneella vaivatulla, paras paikka on, paras paikka on. Siksi älä koskaan lähde, älä minkään synnin tähden, ristin luota pois, ristin luota pois. Kiitoksia. Ristin luone. Sinne saamme tänäänkin tulla. Ja kiitos Aleksi jykevästä kompista. Sen kanssa
On hyvä isä ja äidin musisoija, ettei karkaa ihan lapasesta. Tänään saarnani otsikoksi olen kirjoittanut 5 ylösnousemuksen lahjaa. Ja luetaan siihen pohjaksi 1. korintolaiskirjeestä 15. luvusta, jakeesta 12 eteenpäin. Jos kerran julistetaan, että Kristus on herätetty kuolleista, kuinka jotkut teistä voitte sanoa, ettei kuolleiden ylösnousemusta ole? Jos ei ole kuolleiden ylösnousemusta, ei Kristustakaan ole herätetty kuolleista. Mutta ellei Kristusta ole herätetty, silloin meidän julistuksemme on turhaa puhetta, turhaa myös teidän uskonne. Silloin nähdään, että olemme antaneet Jumalasta väärän todistuksen, kun olemme väittäneet hänen herättäneen Kristuksen. Mitä hän siis ei ole tehnyt, jos kerran kuolleita ei herätetä? Ellei kuolleita herätetä, ei Kristustakaan ole herätetty. Mutta ellei Kristusta ole herätetty, teidän uskonne on pohjaa vailla, ja te olette yhä syntienne vallassa. Ja silloin nekin, jotka ovat nukkuneet pois Kristuksen uskoen, ovat joutuneet perikatoon. Jos olemme panneet toivomme Kristukseen vain tämän elämän ajaksi, olemme säälittävimpiä kaikista ihmisistä. Mutta nyt Kristus on herätetty kuolleista, esikoisena niiden joukosta, jotka ovat kuolleet. Aamen. En lähde käymään tarkasti tätä taustaa läpi, mutta tuolla Korintissa oli silloin, kun Paavali tämän kirjoitti, niin siellä oli epäselvyyttä siitä, että mitä tämä ylösnousemus tarkoittaa. Nimenomaan, millainen on meidän kristittyjen ylösnousemus. Ja Paavali tässä väkevästi yhdistää sen tiedon siitä, että Kristus oli ylösnoussut, siihen tietoisuuteen tai varmuuteen, että meidätkin nostetaan ylös. Nämähän ihmiset vielä tiesivät todella tarkasti sen, että Kristus oli ylösnoussut. Oli kulunut vain joitakin vuosikymmeniä siitä, kuin tämä oli tapahtunut. Ja oli edelleen elossa lukuisia, jopa satoja ylösnousemuksen todistajia, jotka olivat nähneet Jeesuksen kuoleman, mutta nähneet myös, kuinka Jeesus oli noussut ylös. Heillä siis oli varmuus siitä, että Jeesus on ylösnoussut. Ja Paavali halusi korostaa, että tämä ylösnousemus oli erittäin tärkeä asia, mutta myös sitä varmuutta, että meidätkin kerran herätetään ja heidätkin silloin nämä uskovat. Jeesuksen ylösnousemus on oikein kristinuskon ytimessä, sydämessä. Paavali kirjoittaa tässä korinttilaisille, että ilman ylösnousemusta uskomme olisi turhaa, mutta koska Kristus on noussut kuolleista, kaikki on muuttunut. Siis ylösnousemus ei ole vain historiallinen ihme, vaan se on jotakin, mikä vaikuttaa vielä tälläkin hetkellä. Se vaikuttaa meidän syvimpiin tarpeisiimme, joista 5 tässä nyt mainitsen. Niitä varmasti on lukuisia muitakin, mutta nyt niistä muutaman käsittelemme. Pidän ne lahjoina, mitä me saamme vastaanottaa, sellaisia lahjoja, missä tämä ylösnousemus on keskiössä. Ensimmäinen lahja on meidän tarpeemme saada syntimme anteeksi. Jokainen meistä kantaa sisällämme syyllisyyttä sanoistamme, teoistamme, ajatuksistamme, tekemättä jättämistämme. Me tiedämme, että moni asia ei ole ollut oikein. Muiden ihmisten silmissä, mutta ennen kaikkea Pyhän Jumalan silmissä. Me kaipaamme vapautusta, puhdistusta ja anteeksiantoa. Jeesuksen kuolema ristillä, se oli täydellinen uhri syntimme puolesta. Mutta Paavali tässä sanoo, niin kuin luimme, jos Kristusta ei ole herätetty, uskon on turhaa ja olette yhä synneissänne. Jeesuksen kuolema
ja ylösnousemus on kokonaisuus, joka tarvittiin siihen, että me saamme vapautuksen synneistämme. Kuolema ei yksin siihen riittänyt. Siihen tarvittiin myös ylösnousemus, niin kuin Paavali tässä selittää. Ylösnousemus on olennainen osa tätä prosessia. Se ei ole vain lisäys ristiinnaulitsemiseen, se on sen vahvistus. Se saattaa sen loppuun, tämän meidän pelastamisemme, meidän vanhurskauttamisemme. Roomalaiskirja 4:25 sanoo, Kristus annettiin alttiiksi meidän rikkomustemme tähden ja herätettiin kuolleista meidän vanhurskauttamisemme tähden. Kristus annettiin alttiiksi meidän rikkomustemme tähden. Tämä tarkoittaa sitä, että hän kuoli ristillä meidän syntiemme vuoksi. Annettiin alttiiksi viittaa siihen, että hänet annettiin koko ihmiskunnan puolesta kuolemaan. Ja meidän rikkomustamme tähden kertoo siitä, että hän ei ole tehnyt mitään väärää. Hän kuoli meidän rikkomustemme tähden. Hän oli uhri meidän syntiemme puolesta. Siis Kristus annettiin alttiiksi meidän rikkomustemme tähden ja herätettiin kuolleista meidän vanhurskauttamisemme tähden. Jeesuksen ylösnousemus osoittaa meille, että Jumala hyväksyi sen uhrin, mitä hän antoi. Jumala hyväksyi sen, että Kristus voitti synnin ja kuoleman. Vanhurskauttaminenhan tarkoittaa sitä, että meidät julistetaan syyttömiksi. Meidät otetaan Jumalan yhteyteen. Hänet herätettiin kuolleista meidän vanhurskauttamisemme tähden. Ylösnousemus on siis todiste siitä, että pelastus on täysin valmis. Se riittää. Sitä kautta sinut ja minut voidaan julistaa vanhurskauksi, Jumalalle kelpaavaksi, Jumalan perheen jäseneksi. Ylösnousemus vahvistaa sen, että syntimme on todella annettu anteeksi. Osoittaa sen, että Jeesus oli täydellisesti vanhurskas. Ja julistaa Jumalan pelastustyön täydellisyyttä, mihin meidän ei pidä mitään itse lisätä. Me emme voi pientäkään asiaa lisätä tähän pelastustyöhön. Se on yksin Jumalan armosta. Käytännössähän tämä tarkoittaa sitä, että sinun ja minun ei tarvitse enää kantaa syyllisyyttä, joka on jo maksettu. Jumala ei katso sinua synnin läpi, vaan hän katsoo sinua Kristuksen, ylösnouseen Kristuksen läpi. Tämä lahja voi vapauttaa meidät elämään rohkeasti, ilman mitään pelkoa tuomiosta. Kysy itseltäsi tässä, kannanko vielä syyllisyyttä, jonka Jumala on jo antanut anteeksi? Voinko uskoa, että Jeesuksen ylösnousemus on todiste siitä, että olen vapaa? Toinen tarve, mikä meillä on, ja mihinkä ylösnousemus antaa vastausta. Meillä on tarve luottaa johonkuhun, joka on vahva, ja luottaa täysin. Jokainen meistä haluaa, että meillä on sellaisia ystäviä, jotka eivät petä, mitä tahansa tapahtuukin, ja jotka voivat auttaa. Me etsimme ystävää, hyvää ystävää, puolisoa, johtajaa tähän tarpeeseen. Mutta jokainen ihminen on vajavainen. Ja joudumme niin usein pettymään. Paavali tässä sanoi, jos Kristusta ei ole herätetty, teidän uskonne häneen on turhaa. Jos Jeesuksen kuolema kertoi hänen rakkaudestaan, hänen ylösnousemuksensa kertoo hänen voimastaan. Hän ei ole vain hyvä, hän on myös vahva. Hän ei vain rakasta, vaan hän myös hallitsee. Me voimme luottaa häneen monesta syystä, mistä ylösnousemus kertoo. Ensinnäkin hän voitti kuoleman lopullisesti. Se oli lopullinen voitto. Me voimme turvata siihen. Hän oli niin vahva ja on niin vahva ja valtava. Jeesus ei käännyt itse kuoleman valtaa, vaan voitti sen. Jos hän voi voittaa kuoleman,
Sehän kertoo meille, että mikään ei ole hänelle mahdotonta. Jos vihollisesta viimeisimmänkin hän voittaa. Mikään ei ole hänelle mahdotonta. Ei edes kuolema, joka on meille ihmisille usein suurin pelko. Me voimme luottaa häneen, koska Jumala itse vahvisti hänen sanansa. Jeesus ennusti ennen kuolemaansa, että hän tulee nousemaan ylös. Ja kun se tapahtui, se vahvisti, että hän on luotettava. Jos hän olisi jäänyt hautaan, hänen sanansa olisivat jääneet pelkiksi sanoiksi ja hän olisi ollut valehtelija, mutta ylösnousemuksen kautta hän osoitti, että hänen sanansa ovat totta. Mitä tärkeintä, hän on ylösnoussut vapahtaja. Hän elää. Hän elää tällä hetkellä ja hän toimii. Ei hän ole passiivinen, vaan hän toimii. Hän itse rukoilee meidän puolestamme. Hän ei ole vain historiallinen hahmo, jota me voimme lukea tästä Raamatusta. Hän elää ja vaikuttaa. Ja hän on luotettava kumppani, johon voit turvautua rukouksien kautta. Voit turvautua arjessa, vaikeuksissa. Yksi Jeesuksen lupauksestahan oli, että hän lupasi olla kanssamme. Ylösnousemuksensa jälkeen hän totesi sen, että minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Millä arvovallalla se tuli? Ylösnoussut vapahtaja, kuoleman voittaja. Kun tällainen sanoo jotakin, meidän tulee luottaa siihen. Ei ole suurempaa arvovaltaa kuin noissa sanoissa. Ei ole luotettavampaa persoonaa, joka nuo sanat ovat sanoneet. Hän ei jätä, hän ei hylkää. Ja ylösnousemus osoittaa, että hänellä on valta pitää jokaisen lupauksensa, myös tämä. Koska Jeesus elää, hän kuulee rukouksesi. Hän kulkee kanssasi, eikä koskaan jätä sinua. Nyt kysymys sinulle ja minulle. Mihin tai keneen luotan elämässäni? Onko uskoni sidottu elävään Kristukseen, vain pääntietooni hänestä? Jeesus ei halua olla muisto. Jeesus haluaa olla läsnä. 3. tarve, elää merkityksellistä elämää. Jokainen meistä haluaa, että elämällä olisi jotain merkitystä. Ette vaan kulkisi täällä joitain 10 vuosia ja oikein mitään ei siitä jäljelle jää. Ettei elämämme olisi turhaa. Ja Paavali tässä sanoi, että jos toivomme Kristukseen kohdistuu vain tähän elämään, olemme kaikista ihmistä surkuteltavat. Pahimmillaan jopa tällainenkin voi meitä ajatusmallilla, tai voimme joutua ajatella, että olemme kaikki ihmisiä surkuteltavimmat. Mutta koska Kristus elää, meidän työmme hänelle ei ole turhaa. Me emme tee työtä näin vaivaavaa jonkun, joka joskus muinoin kuollut, vaan me palvelemme elävää Kristusta. Kristuksen ylösnousemus on myös kutsu elää merkityksellistä, toivon täyttämää elämää hänen kanssaan. Miksi sanon näin? Ylösnousemus osoittaa tämän monella eri tavalla. Ensinnäkin se kertoo, uusi alku on aina mahdollinen. Mikä tahansa murhe, epäonnistuminen tai synti, sen ei tarvitse olla lopullinen. Ylösnousemus kertoo siitä, että voi seurata uusi aamu, missä kaikki on muuttunut. Se on sinullekin mahdollinen. Ei ehkä sinun omassa itsessäsi, vaan ylösnouseen Kristuksen kautta. Jeesus ei vain noussut kuolleista, vaan hän lähetti seuraajansa maailmaan rakastamaan, palvelemaan ja tuomaan toivoa. Ylösnousemuksen jälkeen meidät näin kehoitti. Tämä antaa meille kutsun ja tehtävän elää niin, että jokaisella päivällä olisi merkitys Jumalan suunnitelmassa. Jotakin joka päivä voisin tehdä
hänen valtakuntansa hyväksi. Se voi olla pieni rukous. Se voi olla jonkun auttaminen. Se voi olla jollekin evankeliumin jakaminen. Se voi olla sukan kutomista, mikä menee sitten johonkin hyödylliseen. Ja niin edelleen ja niin edelleen. Uskon, että merkityksellinen elämä ei synny näyttävästä urasta tai rahasta ja omaisuudesta, vaan siitä, että on elänyt niin, että kerran taivaan kodissa meitä kutsutaan uskollisiksi palvelijoiksi. Ylösnousemus osoittaa sen, että rakkaus voittaa. Risti on väkivallan, vihan, synnyn symboli. Ylösnousemus muutti sen toivon ja rakkauden merkiksi. Elämä Jeesuksen kanssa, elävän Jeesuksen kanssa perustuu armoon, anteeksiantamukseen ja rakkauteen. Ja ne jo, kun me ne käsitämme ja omaksumme omalle kohdallemme, ne jos mitkä antavat merkitystä meidän elämäämme. Ylösnoussut, kaikkivaltias vapahtaja rakastaa minua, rakastaa sinua. Ja vaikka minä aina välillä ja välillä useamminkin lankean, niin yhä uudelleen hän on armahtavainen. Olen niin merkittävä, että hän uudelleen ja uudelleen lähestyy minua. Uudelleen ja uudelleen hän on valmis kommunikoimaan kanssani. Meidän rakkautemme, kuuliaisuutemme ja uhrauksemme, ne voi näyttää ulkopuolisesta, että ne on jotain säälittäviä asioita. Mutta niitä ne eivät ole. Ne ovat Jumalan silmissä äärettömän arvokkaita. Paavali kehottaa 1. korintolaiskirjassa 15.58. Olkaa lujia ja järkähtämättömiä, tehkää aina innokkaasti Herran työtä. Sillä tiedätte, ettei vaivan näköinen ole turhaa Herrassa. Kristuksen ylösnousemus antaa elämällämme tarkoitusta. Se tekee jokaisesta teostamme merkityksellisen ja liittää meidät osaksi tuota suurta Jumalan suunnitelmaa. Kysymys meille itselleni. Elänkö Kristuksen ylösnousemuksen valossa, muistaen ja tietäen, että jokaisella teollani on iankaikkinen merkitys. 4. tarpeemme on se haluamme elää ikuisesti ja ilossa. Me kaipaamme, ettei elämä päättyisi tyhjyyteen. Että kuolema ei olisi piste, vaan että kuolema olisi vain pilkku, jotain jatkoa seuraa. Että se jatko olisi niin paljon, vielä paljon parempaa kuin mitä elämämme täällä onkaan ollut. Paavali sanoi, jos Kristusta ei ole herätetty, myös ne, jotka ovat nukkuneet pois Kristuksessa, ovat kadotettuja. Ja Paavali linkittää tässä tämän, että ylösnousemus tarvittiin siihen, että meillä olisi iankaikkinen elämä Kristuksen kanssa. Mutta Kristus on herätetty kuolleista. Hän oli ensimmäinen esikoinen niistä, jotka nukkuivat pois ja herätettiin. Ja me saamme elää ikuisesti hänen kanssaan. Me saamme astua kerran, niin kuin sisaremme, jota äsken muistelimme, on astunut Herramme iloon. Jeesus itse sanoi, että hän on ylösnousemus ja elämä. Johanneksessa 11. Minä olen ylösnousemus ja elämä. Joka uskoo minuun, se elää, vaikka olisi kuollut. Hän itse lupasi näin. Kuolema ei voinut pitää häntä vallassaan. Jeesuksen ylösnousemus osoittaa, että kuolema ei ole lopullinen. Kuolema on voitettavissa. Hän on sen osoittanut. Ja sinunkin kohdallasi näin on. Koska hän voitti kuoleman, hän antaa saman voiton sinulle ja minulle.
kaikille, jotka uskomme häneen. Ylösnousemus on lupaus tulevasta. Me kristityt uskomme, että se on esikuva siitä, mitä tapahtuu meille kaikille. Mekin nousemme kuolleista ja saamme iankaikkisen elämän Jumalan yhteydessä. 2 Kornelia 17. Meidän kevyet ja hetkelliset kärsimyksemme tuottavat meille ikuisen kirkkauden, joka ylittää kaiken. Ei Raamattu kauheasti kerro, mitä taivaassa on, mutta jotakin käsittämättömän ihanaa siellä meitä odottaa. Ylösnousemus siis vahvistaa, että kuolema ei ole loppu. Se lupaa meille ikuisen elämän Jumalan kanssa. Se kutsuu meidät iloon, joka ei koskaan pääty. Miten suhtaudun kuolemaan? Pelkäänkö sitä vai näenkö sen porttina ikuiseen iloon? Kristuksen ylösnousemus antaa meille toivon, joka kantaa kuoleman yli. Tässä oli 4 tästä kohtaa, mitkä löytyvät tästä ensimmäisen korintolaiskirjeen kohdasta. Siis anteeksiantamuksen lahja, luotettavan ystävän, jolla on kaikki valta, merkityksellisen elämän, iänkaikkisen ilon. Mutta vielä on yksi lahja, jonka haluan käsitellä, koska koen sen niin valtavan tärkeäksi. Se ei löydy tästä Raamatun kohdasta suoraan, mutta se löytyy muualta Paavalin kirjeistä. Ja olen otsikoinut sen ylösnousemusvoima apunamme arjessa. Roomalaiskirjeessä 8.11. Siinä Paavali puhuu siitä voimasta, joka herätti Jeesuksen Kristuksen kuolleista. Näin hän kirjoittaa. Jos siis teissä asuu Jumalan henki, hänen, joka herätti Jeesuksen kuolleista, niin hän, joka herätti Kristuksen kuolleista, on tekevä eläviksi myös teidän kuolevaiset ruumiinne teissä asuvan henkensä voimalla. Tässähän tätä ylösnousemususkoa meihin valaa, mutta hän sanoo selkeästi, että meissä asuu Jumalan henki. Ei vaan vaikuta, vaan asuu meissä. Ja sitten Efesolaiskirje 1.18.20. Se on valtavan rikas kohta, joka kertoo tästä Jumalan voimasta, pyhästä hengestä, joka asuu meissä. Sitä voimasta, joka herätti Kristuksen kuolleista, niin tässä aikaisemmassa kohdassa todettiin, että se pyhä henki herätti Kristuksen kuolleista. Minä rukoilen, että Jumala valaisisi teidän sydämenne silmät, jotta näkisitte, millaiseen toivoon hän on teidät kutsunut. Kuinka suuri on hänen voimansa meitä kohtaan. Sama voima, joka herätti Kristuksen kuolleista ja asetti hänet oikealle puolelleen taivaassa. Paavali tässä sumpeeraa sen, mitä hän oli nähnyt kristityistä, että me emme oikein edes tajua. He eivät silloin oikein tajunneet. En minä itsekään sitä koe aina tajuavani, ja ehkä sinäkin olet näin, että kuinka vahva voima asuu meissä. Sinussa, siskoni ja veljeni, asuu se sama voima, joka herätti Kristuksen kuolleista. Valtava voima. Se asuu sinussa. Paavali ei kuvaa pyhän hengen voimaa jollain historiassa ihmeenä, vaan sama voima on käytettävissä meille. Paavali puhuu todellisesta voimasta, joka on aktiivisesti läsnä meidän elämässämme. Mihin kaikkeen voisimme käyttää tätä voimaa tai hyödyntää sitä? Valtavan monen asian tässä muutama kohta vielä nostan esille ennen kuin päättelemme. Se on voima uskoa niissäkin hetkissä, kun epäilyttää. Vaikka olosuhteet näyttävät toivottomilta. Pyhä henki, joka sinussa asuu, voi luoda voimaa, antaa voimaa, joka auttaa uskomaan. On hetkiä, joissa kysymme, että onko Jumala todellakin hyvä. Kuuleeko hän minua? Näissä hetkissä voimme turvata tähän voimaan. Pyytää, auta minua. Pyhä henki, auta minua, minun epäuskossani, minun epäilyssäni. Sinä näet, että minä en itse pääse tästä pois. Auta sinä. Pyhä henki on voima, jolla vastustaa kiusausta. Me kohtaamme päivittäin houkutuksia, jotka yrittävät monella tavalla vetää meidät pois Jumalan tahdosta. Ylösnousemusvoima voi vahvistaa meitä elämään pyhää elämää.
Me itsessämme olemme niin perin heikkoja monta kertaa taistelemaan niitä meidän omia ongelmakohtiamme vastaan, niitä kiusauksia vastaan. Kyllähän sielujemme vihollinen käyttää jokaiselle juuri niitä kiusauksia, mille me olemme herkkiä. Pyhä Henki on minussa ja sinussa sitä varten, että me voisimme vastustaa kiusausta. Voimme rukoilla. Auta minua, olen niin heikko. Taas synti niin viekottelee minua. Taas tekee niin mieli lähteä sille vanhalle tielle, mistä niin monta kertaa olen parannustakin tehnyt. Mutta taas olen täällä. Anna minulle voimaa. Anna minulle voimaa. Tämä voima voi antaa meille kykyä rakastaa vaikeissa tilanteissa. On helppoa rakastaa niitä, jotka kohtelevat meitä hyvin. Mutta entä silloin, kun kohtaamme loukkauksia ja välinpitämättömyyttä, halveksuntaa, ristiriitoja ja niin edelleen. Mutta kyllä Jumalan voima voi auttaa tässäkin. Antaa kyvyn rakastaa yli meidän inhimillisten rajojemme. Anteeksi antavasti, kärsivällisesti ja totuudellisesti. Tuo voima auttaa meitä kestämään kärsimystä. Elämä tuo mukaan kipua ja menetyksiä, pettymyksiä. Ei se poista meiltä tämä ylösnousemusvoima. Ei se ole sitä varten, että se vapauttaisi meidän näistä kärsimyksistä. Mutta se antaa voimaa. Se kantaa meitä niiden ylitse. Se antaa meille toivoa, joka ei horju. Voimaa palvella ja vaikuttaa. Tunnemme itsemme riittämättömäksi. En osaa, en jaksa, en kelpaa. Jumalan voima voi niissä hetkissä muistuttaa sinua, että ei hän kutsukaan sinua tai ole kutsunut sinua sinun omassa voimassasi, vaan hänen voimassa. Luotammeko siihen, mitä Efesolaiskirje 3:20 sanoo, että Jumala voi tehdä meissä monin verran enemmän kuin osaamme pyytää tai edes ajatella sen voiman mukaan, joka vaikuttaa meissä. Jumala kun antaa sinulle kutsun palvella, hän antaa siihen tarvittavan viisauden ja voiman. Ja se on meillä täällä, se voima. Voiman rukoilla rohkeasti. Rukous Pyhän Hengen kanssa ei ole vain hiljaista toivoa, vaan se on yhteys Jumalaan, joka herätti kuolleet, joka herättää kuolleet, joka herätti Jeesuksen. Kun me rukoilemme Pyhän Hengen kanssa, me emme puhu tyhjyyteen, vaan me puhumme Jumalalle, jonka voima voi muuttaa tilanteita, avata ovia. Ja tämä voima auttaa meitä myös kasvamaan hengellisesti. Totta kai meidät on kutsuttu pyhitykseen, mutta se ei ole pelkkää meidän, pyhitys ei ole pelkkää meidän yritystämme, vaan se on Jumalan työtä meissä. Ylösnousemuksen voima, se voi muuttaa meidän sisältäpäin, se voi uudistaa mieltämme, se voi kasvattaa hedelmää ja tekee meistä pikkuhiljaa Kristuksen kaltaisia, jos me annamme voiman meissä vaikuttaa. Jumalan voima, nyt summeeraan, Jumalan voima ei ole vain menneisyyden ihme. Se on tämän päivän todellisuutta. Uskoa silloin, kun epäilyttää. Auttaa vastustamaan kiusausta. Auttaa rakastamaan vaikeissa tilanteissa. Auttaa meitä kestämään kärsimystä. Auttaa palvelemaan rohkeasti. Auttaa rukoilemaan vaikuttavasti. Auttaa meitä kasvamaan hengellisesti. Ja vielä paljon muitakin tähän varmasti voitaisiin lisätä. Ja mikä parasta, tämä voima ei ole rajoitettu. Sillä ei ole pelkoa, että me käytämme sen loppuun. Ei, sitä ei voi käyttää loppuun, koska sitä vaan piisaa ja piisaa.
Sillä ei ole mitään rajoja, koska se on Jumalan voima. Se on se sama voima, joka herätti Kristuksen kuolleista. Ja se voima haluaa meitä vaikuttaa. Siis Jeesuksen ylösnousemus ei ole vain menneisyyden ihme. Se on meille nykyhetken voima. Se on meille tulevaisuuden toivo. Se antaa meille anteeksiantamuksen, luotettavan ystävän, merkityksellisen elämän, ikuisen ilon ja voimaa meidän arkeemme. Rukoillaan nyt yhdessä, että tämä ylösnousemuksen voima saisi vaikuttaa meissä tänään. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus sinun ristiin kuolemastasi. Kiitos siitä, että me saamme sitä muistella ja niin kuin lauloimme, niin me saamme tuon ristin juurelle tulla uudelleen ja uudelleen. Tulla sinne nöyränä ja myöntää, että olemme niin monin tavoin rikkoneet sinun tahtoasi vastaan. Ja Herra, tässä hetkessä, kun me samalla valmistaudumme kohti ehtoollispöytää, niin me pyydämme, anna meille meidän kaikki syntimme anteeksi. Että me voimme rohkeasti tulla tuohon pyhään pöytään. Kiitos siitä, että sinä annat jokaisen meille kaikki syntimme anteeksi. Ja kenenkään meidän ei tarvitse arkailla tuohon pöytään tulemista. Koska se, mitä sinä olet tehnyt meille, meidän puolestamme, se riittää. Me olemme vanhurskaita ja saamme astua turvallisin mielin pyhään pöytään. Mutta Herra, me tässä olemme kääntäneet katseemme sinun ylösnousemukseen. On valtavaan tapahtumaan, joka on tarkoitettu rohkaisemaan meitä. Herra, mä toivon, että tämä minun vajavainen saarnani saisi jokaista meitä jollain lailla koskettaa. Me olemme erilaisia ja me tarvitsemme erilaista rohkaisua, mutta jokaisen sydämeen sinä olisit pienen ripauksen edes lisää rohkaisua pystynyt jakamaan tämän saarnan kautta. Siitä, kuinka sinä ylösnousut vapahtaja olet niin merkityksellinen ja kuinka sinun ylösnousemuksesi kuvastaa sinun suurta hyvää tahtoasi meille jokaiselle. Kiitos Jeesus, että sinä kuolit. Ja kunnia sinulle siitä, että sinä ylösnousit. Ja sinä elät. Ja me saamme uskoa siihen, että sinä elät ja sinä vaikutat. Ja sinun pyhä henkesi asuu meissä. Kiitos siitä turvasta, missä me saamme olla. Kiitos siitä turvasta, että me saamme mennä ensi viikkoon pyhän hengen voimassa, joka asuu meissä. Ylistetty olet sinä vapahtajamme. Aamen. Käydään ehtoollisen viettoon. Noustaan siunaamaan ehtoollinen. Ensimmäisen korintolaiskirjan 11. luvusta 23 ja eteenpäin. Sillä minä olen saanut Herralta sen, minkä myös olen teille tiedoksi antanut, että Herra Jeesus sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, kiitti, mursi ja sanoi, tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne annetaan. Tehkää tämä minun muistokseni. Samoin hän otti myös maljan aterian jälkeen ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, niin usein kun te juotte, tehkää sen minun muistokseni. Ja niin usein kun te syötte tätä leipää ja juotte tämän maljan, te julistatte Herran kuolemaa siihen asti, kuin hän tulee. Jeesus Kristus, kiitos siitä, että saamme osallistua sinun muistoateriaan. Saamme muistaa sinun kuolemasi, saamme muistaa ja julistaa sitä, että Herra Jeesus Kristus kuoli, ristillä kuoli, kantoi meidän syntimme ja meidän velkamme. Ja Herra Jeesus myöskin
Sinä yönä, kun kaavallettiin, sanoi, että ottakaa tämä ja syökää. Ja se on sinun ruumiisi meidän edestämme annettu. Ja kiitos, me saamme julistaa myöskin sinun ylösnousemustasi ja siitä, että sinä olet siellä taivaassa. Ja että sinä joka hetki olet meidän kanssamme Pyhän Henkesi kautta läsnä ja täytät meitä sinun pyhällä hengelläsi enemmän ja enemmän. Kiitos tästä ja siunaan koko seurakuntaa Jeesuksen Kristuksen nimessä ja Jeesuksen Kristuksen veressä. Kiitos, me saamme iloiten osallistua tähän ehtoolliseen. Aamen. Joo, istukaa, olkaa hyvä ja Vaiti kaikki palvokamme, salaisuutta Kristukseen. Hän on tullut keskellemme, väisty Kristus täyttää kunnialla ääret maan ja taivasten. Ihmiseksi tänne syntyi, kuningasten kuningas. Itsensä nyt meille antaa, Jeesus Herra laupias. Taivaan leipä lapsillensa, murtaa kaikki valtias. Taistelunsa Kristus meidän seuraajikseen vienyt on. Hän on valo valkeuden, rauhan lähde loputon. Voimallansa Kristus murskaa vallat, työn ja turmion. Kerubitkin siivillänsä verhoavat kasvojaan Kristukselle
Kiitos Jeesus läsnäolostasi tässä meidän tilaisuudessamme. Kiitos, että sinä puhut sydämille, sinä kosketat sydämiä. Sinä annat pyhää henkeäsi, sinä annat läsnäoloasi. Sinä tunnet meistä jokaisen. Sinä tiedät meidän elämämme ja meidän päivämme. Kiitos, että mitään ei ole siltä salassa, eikä tarvitsekaan olla, eikä tietenkään voikaan olla. Mutta kiitos, että sinä olet armollinen, hyvä, kaikkivaltias taivaallinen Isä, joka nostat, joka kannat ja joka viet perille. Kiitos olkoon Jeesuksen. Halleluja. Herra, kiitos, että olemme saaneet olla tänään sinun läsnäolossasi. Ja Herra, me kiitämme sanasta. Ja Herra, me kiitämme tästä ehtoollisesta, että saimme, Herra, murtaa sinun ruumiisi osallisuuden ja nauttia sinun veresi. Kokea, että Herra, se on ihmeellinen sinun antama siunaus, Herra, meidän elämässämme ja seurakunnan elämässä. Herra, kiitos, että me, Herra, saamme tänä päivänä tuntea, kuinka Jeesus, sinun rakkautesi saa ympäröidä meidät. Ja kiitos, että me saamme, Herra, oikein avata sydämemme ja sanoa, että täytä meidät sinun rakkaudellasi ja pyhän henkesi tuoreella voitelulla. Sitä me rukoilemme, Jeesus, sinun rakkaassa ihanassa nimessä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Ensi viikon ohjelmasta, että viikko-ohjelmia on tuolla nähtävillä, niin silloin erityistä on rukousviikko, että täällä on mahdollisuus iltaisin tulla vielä enemmänkin kuin normaalisti, vaikka meillä rukoillaan täällä hyvinkin paljon, mutta vielä erityisesti mahdollista. Ja nyt sitten myös tietysti rukouspalvelu on mahdollista tässä hetkessä. Olkaa siunattuja. Päätetään kokous näihin lauluihin. Maksettu on
maksettu on. Velkani mun ylistys olkoon, ristiinnaulitun. Väinöllä on jotakin, mutta ikävä on ollut kyllä, täytyy sanoa kova. Mutta ehkä se jälleen näkeminen on sitten vielä parempi. No ei ole, kyllä se on Imatralla oikeasti. No siis ne kävi sillä tavalla, että ne luuli, että ne menee Lappeenrantaan, ne osti lipun junaan Lappeenrantaan, mutta siinä Lappeenrannassa huomasi, että ei se paikka ollutkaan siellä, mihin piti mennä. Sitten ne joutui menemään bussilla siitä Lappeenrannasta vielä Imatralle. Mutta nyt Imatralta tulee sitten kyllä kotiopäin, että tämmöisiä hauskoja. Tästä asiasta, mistä Jumala on mulle puhunut, niin se puhuu mulle tänäkin aamuna näin. Ja mitä Pauli puhuu tuossa ja samaten mitä Jorikin puhuu tuossa nyt justiin tuossa todistuksessaan näitä asioita tällä tavalla. Ja Raamattu sanoo tällä tavalla näin, kun se Jeesus rakastaa meitä kaikkia. Ilman kuritusta on siltä kuin ilman kaidetta. Ja Jumala on puhunut mulle tästä asiasta, että Väinö, jos minä en kurita sinua, niin silloin tapahtunut sun uskon elämässä yksi elämäntilanne sellainen näin, että mitä sinä et ole hoksannutkaan. Ja se on lihallisuus. Jumala sanoo sanassaan tällä tavalla näin, että monta kertaa me lihallisuudessaan julistetaan Jumalan evankeliumia ja Jumala on puhunut mulle, että Väinö, jos sinä todistat lihallisuudessa ihmisille, että sä olet uskossa ja sä kuulut tähän helluntai-seurakuntaan, niin ihmiset eivät koe sinun läsnäolovasi, vaan se vaan näkee sinut lihallisuudessaan ja puhumaan uskon asioista. Ja tämä on mulle ja tämä on meille kaikille sillä tavalla näin, että Jumalan sana saa vaikuttaa meissä niin sanansa kautta näitä. Se pääsee rakentamaan sillä tavalla, että me pystytään kuolettamaan lihaamme teot, eikä tapahdu minkäänlaisia väärinkäsityksiä. Ja silloin, kun me annetaan Jumalan Pyhän Hengen vaikuttaa, niin tiedättekö mitä, ystävät? Silloin tämä meidän seurakuntamme saa kokea valtavan herätyksen ja valtavan yhteyden ja kaikki ne ongelmat, kaikki ratkiaa siihen paikkaan tällä tavalla näin. Mutta vihollinen on ovella ja se osaa käyttää jopa minuakin. Ja sillä tavalla tämä vähän kalastaa ihmisiä sielun vihollisen luokse. Mutta voi minun raukkaa, jos mä tekisin tällä tavalla, että Jumala ei saisi vaikuttaa pyhähenkensä kautta minua. Ja kaikkea hyvää iltapäivän jatkoa siskoille ja veljille taivaan Isän siunausta. Totisesti. Mennään Pyhän Hengen voimassa eteenpäin. Aamen.